Aloita etsimällä sovellusvalikosta Creative Book Builderin kuvake, jossa on kirjainlyhenne CBB. Tässä näytössä valitset, minkälaisen kirjan haluat tehdä. Classic-tyylinen kirja on vähän edistyneemmille käyttäjille, mutta esimerkiksi Fixed on hyvä niille, jotka tekevät ensimmäisiä kirjojaan. Landscape, Portrait ja Square on aika samanlaisia kuin Fixed, jossa voi käyttää näitä kaikkia jälkimmäisiä. Tässä näytössä myös näet aiemmin tekemäsi kirjat, jos sellaisia on. Kun olet valinnut haluamasi kirjatyylin, esim. Fixed, paina sitten oikealla ylhäällä olevaa plusmerkkiä. Seuraavaksi annat kirjallesi nimen ja halutessasi tekijän nimen. Lopuksi paina Save oikealta ylhäältä. Nyt olet valmis aloittamaan itse kirjan tekemisen. Jos pidät tablettia vaaka-asennossa, niin näytössä näkyy 2 sivua, eli vasemmalla on sivu 1 ja oikealla sivu 2. Jos käännät tabletin pystyyn, niin silloin näkyy vain 1 sivu kerrallaan. Seuraavaksi aletaan tekemään kirjaa, joka tapahtuu alareunassa olevien painikkeiden avulla. Tärkein painike on plus-painike alareunassa. Sen takaa saadaan lisättyä tekstiä, kuvia, videoita, ääntä ja erilaisia muita tiedostomuotoja, muun muassa QR-koodeja tai dokumentteja esimerkiksi Drivesta. Aloitetaan painamalla Text. Nyt eteesi aukeaa valikko, josta valitset, haluatko laittaa otsikon vai itse kappaleen. Otsikon teksti tulee automaattisesti hieman isommalla fontilla. Palataan kuitenkin vielä takaisin painamalla Add-painiketta, joka siirtää käyttäjän takaisin plus-painikkeen aloitusvalikkoon. Valitse seuraavaksi plus-painikkeen takana oleva Image, jolloin pääset tähän näyttöön. Nyt voit valita, haluatko lisätä kuvia käyttämällä tablettisi kameraa vai lisäämällä valmiin kuvan kameran rullasta, eli Photo Library -painikkeen takaa, vai haluatko tuoda kuvia esimerkiksi Google Drivesta. Palataan vieläkin takaisinpäin Add-painikkeesta ja valitaan 3. kohta, joka on video. Myös videoiden lisäämiseen voi käyttää tabletin kameraa, tuoda valmiin videon kameran rullasta tai sitten upottaa kirjaan YouTubessa olevan videon. Kokeile seuraavaksi aiemmin oppimaasi ja lisää kirjaasi otsikko, eli text ja title kohdasta. Sen jälkeen lisäät varsinainen teksti paragraph kohdasta ja sitten voit etsiä jonkun kuvan internetistä ja lisätä sen kameran rullasta. Kun olet lisännyt erilaisia objekteja, tekstiä, kuvia tai videoita, niin kokeile napauttaa jotakin niistä, saat eteesi seuraavan valikon. Tästä valikosta voit joko muokata esim. Aiemmin kirjoittamasi tekstiä, leikata sen ja siirtää esimerkiksi toiselle sivulle, lukita sen
objektin paikan, jos et halua sitä siirrellä. Objektiahan pystyy sormella vetämällä siirtämään paikasta toiseen, mutta jos ne lukitsee paikalleen, niin silloin siirtäminen ei enää onnistu. Tai sitä ei tule tehtyä edes vahingossa. Alimmaisena on poistaminen. Eli jos luot vahingossa vääränlaisen objektin tai haluat muusta syystä poistaa sen, niin alimmaisena on poista. Alareunassa pluspainikkeen vieressä on työkalun kuva, josta saat näkyviin seuraavan valikon. Tässä ehkä tärkeimpiä on taustaväri tai taustan valinta ja sivun otsikointi. Oikealla ylhäällä on 3 pistettä, joita napauttamalla aukeaa kyseinen valikko. Tässä tärkeimpiä kohtia ovat ehkä kansikuva ja kirjan tyyli. Jos haluaa jonkun muun kuin valkoisen sivun, niin sieltä saa koko kirjaan valittua haluamansa värin. Ohjelma luo aluksi kirjaan 2 sivua, mutta jos 2 sivua ei riitä ja haluat niitä lisää, niin saat niitä vasemmalta ylhäältä kynäpainikkeen alta, eli Add Page. Vastaavasti, jos sivuja on liikaa ja haluat poistaa niitä, niin sivun alareunassa olevaa roskista painamalla saat sivun poistettua. Jos sivuja on useampia, niin pääset liikkumaan sivulta toiselle nuolinäppäimiä painamalla. Ennen kuin alat julkaista kirjaa, niin kannattaa poistaa mahdolliset tyhjät sivut. Eli sehän tapahtui roskispainikkeella sivun alareunassa. Kun kirja on valmis julkaistavaksi, oikealla ylhäällä on Publish-painike. Jos et ole jo aiemmin luonut kansilehteä, niin ohjelma kysyy, haluatko luoda sellaisen nyt. Jos on tarkoitus yhdistää useampia kirjoja yhteen, niin kansilehteä ei tarvita, jolloin kannattaa valita No. Kirjan voi luoda useassa eri muodossa, jotka näkyvät valikon yläreunassa. Näistä ehkä tärkeimmät on ensimmäinen EPUB, joka on e-kirjamuoto, ja PDF, joka voidaan sitten avata myös tietokoneilla. Kun olet valinnut, missä muodossa haluat kirjasi julkaista, esim. EPUB tai PDF, niin paina Generate Book ja kirjan luominen alkaa. Seuraavassa kohdassa saat valita erilaisia asetuksia kirjan luomiseen, mutta jos niistä ei ole tarkempaa tietoa, niin voit antaa niiden olla, kuten ne ovat oletuksena, ja painaa vain alhaalta Start Processing. Hetken kuluttua tulee ilmoitus, että kirjan luominen on valmis. Nyt voit vaan sulkea tämän valikon vasemman yläkulman rastista. Jos jatkat kirjan tekemistä kuitenkin myöhemmin, niin pitää aina uudestaan luoda kirja, jos sen haluaa julkaista, jotta siihen tulee kaikki uusimmatkin lisäykset mukaan. Nyt selaamalla alaspäin tätä valikkoa löydät kohdan Upload, jonka takaa voit ladata äsken luomasi kirjan esimerkiksi Google Driveen. Ennen kuin voit ladata töitäsi Driveen, sinun pitää kirjautua sinne painamalla Link-painiketta. Ensimmäisellä rivillä näkyy, millä tunnuksilla on kirjauduttu. Toiselta riviltä valitaan kansio, jonne haluaa kirjan tallentaa.
Jos opettaja on luonut jaetun kansion, jonne haluaa oppilaiden tallentavan työnsä, niin silloin oppilaat valitsevat kansionsa kolmannelta riviltä, jossa sanotaan Shared Folder to Store. Kun oikea kansio on valittu, painetaan Start Upload. Ennen kuin kirjoja voidaan alkaa yhdistää, ne pitää tuoda kaikki samalle laitteelle. Tämä onnistuu esimerkiksi siten, että opettaja luo jaetun kansion, johon oppilaat julkaisevat omat kirjansa. Sitten ne saadaan haettua oikeassa alakulmassa olevan sinisen nuolen takaa löytyvästä valikosta, esim. EPUB-muodossa. Kun kirjat on tuotu ja ne näkyvät kaikki aloitusvalikossa, niin paina Edit. Sen jälkeen valitse kirjat, jotka haluat yhdistää ja paina oikealta alhaalta Merge. Seuraavassa vaiheessa annat uudelle kirjalle nimen ja tässä voit vielä muuttaa oppilaiden kirjojen järjestystä tai poistaa joitakin kirjoja, jos sinne on tullut joitakin ylimääräisiä. Lopuksi paina Done.